Kuuntele. Meidän täytyy etsiä. Tule tänne. Täältä metsän uumenista se hiippailija. Ja tännehän metsään on karannut myös mielisairas. Mielisairaalasta. Muistatko sen lehdessä olevan ilmoituksen? Ongelmia. Pääsihän minäkin ylös. Koirat saattavat haittaa sen. Ei. Katso. Hän on tehnyt tässä avotulet. Tai tässä on ollut hänen polttopuuvarastonsa. Täällä ei näy hiilosta, niin täällä ei ole ollut avotulia. Mutta katsopas. Tässä on polttopuita, joten tämä on ollut ilmeisesti hänen polttopuuvarastonsa. Ja hänellä on täällä jotain käytäviä. Katso, tässä on joku polku keskellä metsää. Mitä? Tuolla on tie. Ja äskenhän tämä oli vielä niin iso. Me tultiin sitten varmaan todella nopeasti. Katso, tuolla on se oikea mielisairas metsä. Siellä kummittelee myös Kauno. Niin. Minä en kyllä haluaisi mennä Kaunan luokse, mutta mennään vaan. Tässä on polttopuu. Jos hän on vienyt vaikka Kaunalle polttopuita. Voimme ainakin Tässä on poltettua. Niin. Meidän pitää yrittää selvittää. Tässä lähellä on ollut avotuli. Katso, tuolla on maja. Mennään katsomaan sitä lähempää. Joo, mennään. Nyt. Ei mennä kyllä katsomaan sitä. Sen kyllä näkee täältä asti. Mutta me yhtäkkiä tultiin pienelle asuinalueelle. Tai katso. Tästä mielisairaasta. Tämä on vanhaa. Tässä on ollut ennen mielisairaala, mutta nyt se on kasvanut metsäksi. Pelottavaa. Joo. Täällä on pimeää. Ei, älä vedä. Katso, koirani havaitsee jotain. Täällä on liukasta. Mennään koirani. Mennään eteenpäin. Joo. Hui. Tässä on mielisairaiden polku. Tämä on juuri sellainen. Ei. Tämä on hyvin pelottava paikka. Täällä kuuluu ääniä. Koirat havaitsevat jotakin. Niin. Mutta heillä on joku kiire. Minä muistelen, että täällä on vanha mielisairaala, kun ei vielä ollut mitään taloja rakennettu, niin oli sellainen juttu, niin kun, että se oli koottu puista ja sillä lailla. Ja kun täällä ei enää liikkunut mielisairaaloita, tai mielisairaita, niin se mielisairaala tehtiin pienemmäksi. Älä mene! Muru, ei! Tule! Se on tuolla. Mikäs siellä on? Se on juuri se vanha mielisairaala, jota on pienennetty. Se on ollut ennen tällainen, mutta tämä on nytten retkeilijöiden maja. Mutta tämä on sellainen, että tämä on ennen ollut mielisairaala, mutta kun ollaan täällä, tuolla on joku. Muru, tule tänne. Me ei voi näyttäytyä. Paitsi jos mennään tätä toista reittiä.
Metsä vain synkkenee. Ja tulee vain pimeämpää. Niin tulee. Ai! Oja. Mitä sinä haistat? Niin. Mutta meidän on lähtettävä. Tuolta tulee joku mielisairas. Hän on varmaan jäänyt tänne. Äkkiä. Voi. Tule tänne. Hän haistaa mielisairaan. Hän aina pökertyy noin. Ja sitten hän tulee kakat. Juuri noin. Muru, meidän on mentävä. Katso, tuolta tulee mielisairas. Tule. Voi ei, mennään vaikka nuo hihnat sotkeutuivat. Nyt me tultiin takaisin tänne. Se mielisairas ei onneksi päästä tätä mäkeä. Mutta hetki mä taisin loppua tähän. Niin.